Tänään olisi ohjelmassa nostaa meidän rover-pesukone halliin sisään. Siellä pitäisi olla lattia valmis ja pesukonehan tuli viime viikolla jo tuossa, niin nyt olisi sitten aika nostaa se sisälle ja alkaa asennushommi niin sanotusti. No niin, täällä on lattia tehty. Päästään tänään, kunhan saadaan konemies paikalle, niin siirretään konetta sisälle. Työmaa sähkökötöksyt pitää ottaa täältä ensin irti, että saadaan ovet pelaamaan. Miten nämä tänään käy? Meneekö se teippiviritä? Teipillä hyvä. Oli täällä yksi nipara. Tuli. No niin, nyt on saatu ovet auki. Koneen miestä tässä vielä odotellaan. Tässähän on semmonen juttu, että täällä on tämmönen nostorauta pantu tuonne ylös. Tuolla. Tuo sinkki tuossa. Ja sitten tässä on tähän vartaan vasten tehty tämmönen vartavasten nosto tämmönen. Mikä tämä nyt olisi? Nostoteliini. Tää pyörii ja se rauta pannaan tähän kiinni ja tuo menee rukkipiikkeihin. Ja tällä koneella se pitäisi sitten nostaa tuonne sisään. Niin, konemieskin tuli ja tehdään vähän luiskaa tuohon ensin, niin ei niin nyt käytä, kun tullaan tuosta tuon laatan päälle. useimmiten ollut niin, että tuo on ollut tuolla takapuolella tuo näin. No niin, käännetään toisinpäin. Meikö nää tuonne ylös?
Ylös! Hyvä! Eteenpäin! Seis! Seis! Pikkasen taas saa sinne vasemmalle. Häh? Pikkasen sinne sinulla päin kääntää. Tänne päin vähän! Hep. Hyvä! Ylös! Ylös! Pikkasen eteenpäin. Ihan töksäyttää vaan. Eteenpäin vähän! Ihan vähän. Hep! Eikä tuo on tuo lovi tuolla takaa. Se on oikein. Se on hyvä. Nostetaanko ylös? Häh? No, tuo ilmassa. Hyvä! Häh? Joo. Oli vähän monta. Käännetäänkö vähän? Kääntyykö nämä yhtä? Oi. Joo, sehän Suoraan nyt suoraan. Nyt vähän sisälle. Nätti. Oota. Joo. Siis onko siellä irti? Täällä on irti. No niin, sisälle vaan. Täällä on irti. On irti. Joo, sisälle vaan. Oo. Kaapelesta yli. Yli. Vedäpä sinne ne. No niin. Puotetaanko tähän? Ei kun jätetään tähän päähän. Lasketaan alas. Pakki! No niin. Teline irti. Se on saatu onnistuneesti sisälle. Ja ovet pysyy kaikki ehjänä, ei tullut kyllä minkään näköistä jälkeä. Öljyähän siellä. Oli kyllä, ei ollut montaa senttiä kyllä tilassa. Tiukka oli sovitus. Otetaan tuolta sinne päin. Pitääkö vaikka katsoa sieltä se merkki? No niin. Ja tuo merkkikin sattuu aika hyvin. Tässä tuu. Joo, nyt on hyvä. Joo. Pitkä lauta tähän. Saadaan yli tästä. Ota näetkö sen mihin se on? No näähän mä. Onko 100 se? Ootapa.
Ei. No niin, nyt on 145. Joo. Sitten takaisin tuonne. Jep. Siinä. Otetaan vielä saumasta. Siinä. Onko siinä? Katoppa se korko, nyt se on muuttunut, joutuu siirtää Joo, on se. Anna palaa. On ne isku päällä. Katsotaan, että se on Mitäs se on? Antti äänestä. Saadaan tosta pinnata sitten. Naks, naks, naks. Jees, jees. Mitähän on syvä? Tässä on mitään. Sehän oli liian lyhyt terä. Tää lähtee tuohon naapuriin käymään vähän ostoksilla. Onneksi on tuo tekijöiden kauppa tuossa naapurissa. Lämmin on päällä. Kymppimilli. Kymppimilli. Siinä on kymppimilli. 2,50. Tässähän alkaa olemaan mitään. Otetaan tämä. Paljonko tämä? Kyllä ison kanssa pärjää aina. Mikko pitkän kanssa pärjää aina. Jaa. Otetaanko 2? Kyllä me yhdellä pärjää. 2. On se sama mittainen kuin tämä. Eikö sun pitää on pitempi? Paljonko otatko jotakin vaikka palastuu? Ne on lyhyitä. Sulla on tuommoinen. Olis tämä? 265. Niin 20 senttiä on tuo. Tämä on kato 2,50 on tuo poraus. Se on tupla hinta. B-mitta. Se on tupla hinta. No, jos ei tuolla pärjätä, niin kato, pitää meillä kato isoja reikiä, pitkiä poroikia tähän muuhun. Täällä on rikkaimuuri. Niin. Markka, mutta ei me tarvitse tämmöstä. Ei, missä? Eikö meille riitä tämmönen rikkaimuuri? Rissi. Joo. No niin, nyt on perät ja imuri. No, on mukavaa, kun tämä on tämmönen
kävelymatkan päässä. Saa nähdä tulee vaan kalliiksi, kun se on tuossa vieressä. No, ainakaan ei jää työkaluista kiinni. Jos jollakin puuttuu, niin varmasti löytyy. Ja mennäpä. Työmaa odottaa. Sehän vielä nousee tuosta tuon reilu 50 senttiä tuo kone. Ei tuo vielä ei ole oikeassa korkeudessa. Aika jykevä oloinen siitä tulee. Elikkä tämä nostetaan noitten palikoiden päälle. No. Aha, täällä on tämmönen liitin. Sitten on letku. Suulake. Mihin akku tuu? Noin. Mikä täällä? Täällä on tämmönen. Tuota me ei tarvitse. Ei me kyllä tuotakaan. Mikäköhän tämä? Tähän saa jonkun jutun kiinni. No. Pannaan tuo. Velekone ei muuta. Tämähän lähti. Lanku. Peura. Sinne meni. Tää on siinä. No niin. Pyssyykö? Ei se siitä aivan heti karkaa. Pysyy. Korko. 38. 7,8. Häh? 7,8. Joo. Toinen pää. Se on alle. No, alle 35. No nyt. Pitää painoppa sitä. Se olisi kyllä hyvä siinä, kun pantais kiinni. No niin. Se oli. Se on korossa. Onko piivasti? Onko hyvä?
toinen kisko. Sitten 2000. Kolmas kisko. Niin, mutta toinen puoli. 2900. Näinkö se on? Täräytä reikä. Onko se 2900? On se. Oliko korko ok? No niin, tältä päivältä alkaa olla päivä paketissa. Melkein 12 tuntia tuli tehty. Paljonko tästä on saatu? Siis kiskoja. Montako kiskoa meillä on? Niin 3 on kiinni, mutta montako meillä on? 1, 2, 3 on vielä jäljellä ja tuommoinen käikäle. Joo, puolet suurin piirtein. No. Sitten kun saadaan nämä alulle tässä, niin saadaan nostaa tuo pesukone tuosta niin sanotusti raiteille. Ei mitään. Otetaan kamppeet kyytiin ja lähdetään vähän levähtää.